Moikka kaikki! Sieltäkin tuli sanoa moikka. Ja nyt viedään viimeisiä päiviä tätä vuotta. Ja siksi mä ajattelin käydä, mä kävin kaikki noin mun kuukauden kaunesuosikit top 5 läpi. Ja niitähän on tänä vuonna tehty 9, eli mähän aloitin se vasta maaliskuussa. Eli maaliskuussa oli ensimmäinen se suosikkivideo. Ja ajattelin siis näyttää kaikista niistä mun yhden suosikin. Eli kävin postaukset ja kuvat läpi. Valitsin sit niistä kaikista ne, mitä mä oikeasti käytän edelleen, joihin mä oon tykästynyt ihan sikana. Niin mä ajattelin, että tää on vähän kiva idea tälleen, että ei tule pelkästään niin kuin joulukuun kauneus suosikit. Ja samalla sitten myös viimeisenä esittelen tämän kuukauden suosikin. Joten tässä tulee tämän vuoden top 10 kauneus suosikkia. Ja eikä ei muuta kuin aloitetaan koilu pois sylistä ja sitten otetaan maaliskuun tuotteesta. Maaliskuussa oli lemppari ehdottomasti kaikista Beauty Blender. Ja tähän postauksen niin kun alas laitan linkit kaikkiin videoihin, niin voitte käydä ne vielä läpi, jos kiinnostaa. Eli tässä on tämmönen tällä tarkoitettu vähän niin kuin kananmunapuppi. Tää näyttää muuten ihan kananmunat, niin semmonen, missä se aina kuivuu ja on mulla tuolla kaapissa. Tai enää mulla päivittäisessä käytössä, koska mulla on semmonen meikkivoide, mitä on kivempi levittää toisella. Mutta tätä mä tykkään muutenkin käyttää, tää on vaan niin helppo. Ja käytän just tiettyihin niin peikkaamiseen ja erittäin helppo myös ottaa, mä yleensä otan mukaan, kun mä matkustan. Suosittelen edelleen, jos joku Beauty Blenderia on jonkun takia kokeillut. Silloin kun mä tein ton maaliskuun suosikin, niin mä olin pinkki ja tällä hetkellä mulla on musta menossa, että se pinkki hävisi mulla jossain. Taisi olla Taiwan ulkomaan matkalla, joten piti hankkia tuo sitten sen tilalle. Huhtikuussa on tää mun pikku Versace Crystal, mikä on mun matkahajuvesi, eli se on näin pieni. Ja tää on semmonen haju, mihin mä tykästyin yläasteella jo. Tää on aika semmonen yksinkertainen, mutta jotenkin tosi ihana tuoksu. Ja mä tykkään tästä edelleen. En päivittäisessä käytössä, mutta mä tykkään just niinku kantaa tätä mukana. Ja tää sitten pelastaa sitten mut niinä päivinä, kun haisen hirveälle. Tai olen unohtanut tätä aamulla hajuvettä ja enkä halua haisettaa niinku itselleni, eli hirveälle. Toukokuun suosikki on Makeup Storen Matte Melon huutarauskynä. Varmaan niin kuin huutarauskynä, mitä muutuksetään ehkä eniten. Tää on niin tämmönen, voin näyttää vaikka tähänkin, tosi lähellä niin kuin huuten omaa sävyä. Tuommoinen varsinkin kelle se ehkä näyttää vähän pinkimmältä, mutta se on tosi lähellä semmoista kivan nuden pinkkiä. Ja on saanut pari kaveria nekin tähän koukkuun ja käyttää tätä hyvin paljon, ja tää mulla on niin kun toinen kynä tätä ja menossa. Joten se kertoo jotain, koska nää kynät ei hirveän nopeasti kuitenkaan kulu. Tää ei ole enää niin ehkä usein käytössä, viimeksi käytin tätä ihan joka päivä, mutta tää on kuin semmonen, että kun haluu jotkut vähän, ei halua oikeastaan laittaa huuli mitään näyttävää tota väriä, vaan jotain yksinkertaista, niin silloin mä aina käytän tätä. Kesäkuun suosikki oli Natural Codein, eli luminen, vedenkestävä ripsari, joka on edelleen mulla matkaripsarina. Mä tykkään vedenkestävistä ripsarista, ja tää on semmonen, joka myös erottelee A-ripset ihan sivakivasti. Ja tää on semmonen, että se on nykyään mulla, tää on aina mulla matkalla mukana, että jos ripsarit kuluu tai on unohtanut aamulla laittaa, mitä ikinä tapahtuu, niin tää on aina mukana. Et nykyään päivittäisessä käytössä mulla on tämmönen Bare Minerals, niitten vedenkestävä ripsari. Mutta tää on melkein saman tapainen sen kanssa, mutta tossa on vähän kivempi harja, mikä on aamulla helpompaa nopeasti laittaa. Että koska tässä on iso harja, on vaan semmonen pieni miinuspuoli, mutta mä oon taas niin kun, siis tottunut laittaa tällä isolla harjalla tätä. Mutta ehdottomasti suosittelen, jos tykkäätte veden pitävistä ripsareista, niin kannattaa kokeilla tätä. Olen käyttänyt hyvin paljon ja tykkään. Hintalaatusuhde on todellakin kohdillaan tuossa. Heinäkuun suosikissa Anastasian Deep Brown ja Blonde sävy, eli kulmavaha, millä mä aina teen kulmakarvani. Oon tehnyt jo varmaan vuoden puolitoista, varmaan itse puolitoista vuotta lähemmäs oon tätä käyttänyt pelkästään ja en vaihtaisi pois. Tää on niin kiva ja tosi niin kun, kestävä. Tää aina välillä voi vähän kuivahtaa, niin kun monet aina sanoo, että mulla on kuiva toi ensinnäkin. Päättää sulkia ihan kunnolla. Sitten mä yleensä laitan jotain, mä laitan sinne pisaran vedenkestävää silmämeikin poistoainetta tonne, niin tästä tulee taas
semmoista niin kuin helposti levitettävää, eli kokeilkaa sitä, jos teillä tällainen on käytössä. Lavakoon suosikki on Joe Blush on irtopuuteri värittömänä, ja tää on edelleenkin päivittäisessä käytössä. On täällä varmaan aika monikin kertaa toistunut täällä videoissa, että käytän vain irtopuuteria, ja tää on yksi lempparista. Tää on niin kevyt ja tekee just, kun se on väritöntä, niin kunhan pohja on oikein värinen, niin tällä vaan kiinnittää se puuteri. Mä tykkään tästä myös sen takia, kun tää on vaan niin super kestävä, tää on melko iso. Niin tää aina kestää mulla sen pari vuotta, tää koko paketti. Eli siksi myös tykkään. Kiva ostaa aina tää yksi ja sitten se kestää tosi pitkään, ei tarvi siitä puuterista hetkeen murehtia. Syyskuun suosikeissa on Mäkin huulipuna, sävyssä Faux, eli kuten joku sanoi, että se ei ole Faux, se sanotaan Faux. Se on France and it's Faux. Faux, Faux, tai no niin, mutta suomalaisittain Faux, F-A-U-X, Z-ta. X-ta kun X. Mutta kyllä, tää on yksi myös mun käytetyn huulipuna. Tästäkin on toinen jo menossa ja harvoin tykästyn väriin niin paljon, että kun mä oon käyttänyt sen, niin pitää ostaa toinen. Ja tää on se myytään semmonen ihanan kylmän, vähän tommonen violottimainen. Kuten käytän sanaa aina, marjapuuro, mutta anteeksi vain tämä hyvin paljon kuvaa niin kuin kylmäsävyinen marjapuuro. Ja mä tykkään tästä ihan sikana edelleen. Lokakuun suosikki oli ehdottomasti myös yksi Mäkin tuote. Eli heidän Soft and Gentle mineraali porostuspuuteri, mitä mullakin nyt kun mä kääntelen mun kiiltään nää jotkut kohdat, niin tätä on siinä. Ja tää sävy on Soft and Gentle, näitä on eri sävyjä, on vaaleampia, on tummempia, mä tykkään eniten just tästä. Tää on ehkä heidän niin kun ostetuin tuote, just tää mikä on niin kun lähellä ihan sävy, että se ei liikaa kuitenkaan sieltä niin kun näy, ettei tule mitään valoisia palkkeja. Tää on tosi kiva, että mä käytän arkeenakin tätä, mutta juhlaan täällä varsinkin saa tosi näyttävät noi poskipäät ja vaikka nenän varren, jos sinnekin uskaltaa tätä laittaa. Ja marraskuun suosikein, eli edelleen ehdottomasti tää Valentinon hajuvesi, ja tästä tuli mun ihan ehdoton suosikki. Mä en oo ehkä ikinä elämässäni kuitenkin täytän kohta 24, ja en oo ikinä rakastanut mitään hajuvettä näin paljon. Ja sain Emmankin itse asiassa tähän koukkuun nytten. Hänenkin oli tämä pakko tilata, että tässä on totta kai ihan tää purkkikin, mutta tää tuoksu on vaan niin hyvä, just semmonen tosi naisellinen, mutta ei liian makee, ihan vähän semmonen voimakkaan tuoksuinen. Ja tässä on myös parasta, se ei pelkästään niin kuin tuoksun ja paketin ja bla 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 lisäksi, mutta tää pysyy koko päivän. Siis mulla ei ikinä ollut hajuvettä, mikä pysyy oikeasti koko päivän. Mä laitan tätä aamulla, yleensä yhden suihkauksen, niin mä aina illallakin haistan jossain mun paidassa sitä. Ja tätä tarvii tosiaan sen yhden suihkauksen. Kerran laitoin kaksi, niin vähän tuntui siltä, että mä olisin uinut tässä. Eli on myös niin kuin vahva, mutta hyvällä tavalla, että pysyy. Ja joulukuun suosikki on ihan kaksi päivää vasta tuore. Eli sain testauksia tämmösen Lumenen True Mystic Precise Tip Eyeliner silmänrajaustussi. Tää on ihan sika ihana. Jos joku tietää yhtään mua, niin tietää, että mä tykkään rajauksista. Ja mä oon tehnyt niitä 7-luokasta asti. Tuo hyvin voimakkaitakin jopa joskus silloin aikoinaan. Mutta tää on niinku niin helppo. Tää on tosi helppo piirtää. Tehdä tommosia, mutta tää saa myös paksu ja vahvaakin. Tää on tosi niinku musta. Eikä yhtään semmonen vetinen, mitä itse asiassa aika monetkin on. Mä oon myös kokeillut semmosia 4-30 eyelinereita. Ja niissäkin joskus on tosi vetinen toi, et sit tulee, et ei tää on musta, tää on semmonen niinku ihan kun ois musta, sit siihen olisi laitettu vielä desivettä. Ja hyvin on pysynyt koko päivän, mutta ainoa mitä mä oon korjannut on tuota sisälunkasta vähän lineria. Tässä oli nää. Katsotaan mitä ensi vuoden puolella. Outoa, että vuosi on ihan kohta ohi. Ehkä mitä keksii jotain uuttakin ja kivaa, ehtitte kyllästy muuhun, mutta toivottavasti tykkäsitte näistä ja tästä ehkä ideastakin. Mutta nytten moikka moi! Nähdään vasta ensi vuonna, kuinka surullisen kuuloista, mutta ei se mitään. Se on ihan kohta. Moikka ja kiitos oikeasti tästä vuodesta. Ihanaa, kun te olette täällä. Jaksitte seurata mua, katsoa mua ja niin edespäin. Kiitos ja kumarrus!